ei käyttänyt ultraa niihin nopeampiin aikoihin. Näkyykö se täällä samalla tavalla, että Ferrari pystyy hyödyntämään superpehmeän renkaan jollakin tavalla muita talleja kenties paremmin? Joo, kyllä mulla on kuitenkin, että aika ajoin pitää mennä noilla ultra softeilla ajamaan se tärkeä kierros, mutta kisassa tulee sitten se taktinen peli ja se, että kuinka kauan toi ultrasofti kestää ja missä vaiheessa mennään sitten supersoftille ja aitaanko yhdellä vai kahdella softilla, niin ne on niitä suurempia kysymyksiä sitten, mihin saadaan toivottavasti vastauksia toisen treenin jälkeen. Näin valmistautuu Räikkönen nopeaan kierroksensa. 2 mutkaa enää, toinen ensin tästä vasemmalle, sen jälkeen kohti lähtösuoraa ja sieltä pääsetään Ferrari tehoineen irti. Erittäin hyvä voimayksikkö tuntuisi Ferrarilla tällä hetkellä olevan tehoin määrässä varmasti aika lähellä Mersun lukemia. Tällä hetkellä Ferrari on ja kestävyyttä, siitä saatiin osviittaa myös Barcelonan talvitesteissä. Näin on Kimi Räikkönen radalla. Käytännössä yksinäisenä soturina saa tällä hetkellä Armepankin rataa kiertää ympäri. Tiukka jarrutus, taitto oikeaan. Erittäin vakaan näköisesti Ferrari pysyy jälleen radan pinnassa kuin liimattuna kiinni ja hyvä aikaa on tässä Kimi tekemässä. 0,4 sekuntia toki ensimmäiseen sektoriin tultaessa on Hamiltonin perässä, joten kyllä nuo Mersun ajat ovat edelleen kovaa valuuttaa. Hamilton sekä Bottas kärjessä, Ricardo Verstappen siinä tuo kärki. Joo, Valtterin aikaan voisi mennä ehkä tällä ultrasoftilla, mutta niin kuin sanottu, niin tämä on yhden pykälän kovempi rengas. Ja toisaalta mehän ei tiedetä, minkälaisella bensakuormalla nyt Ferrari on liikenteessä, että sen takia ei ihan täyttä kuvaa vielä saada tuosta Ferrarin vauhdista. Kohtuullisen hyvin Kimi pääsee käyttämään noita kanttareita, että tuossa nopeassakin mutkassa pystyy vetämään tuon kanttaren yli ja se ei ole aina välttämättä yksinkertaista kaikilla autoilla, mutta tässä näyttää menevän ihan kohtuullisen hyvin. Samalla myös toinen Maranellon ori on radalla Sebastian Vettel. Pystytte vertaamaan tässä Kimin ajosuoritusta ihallessa myös tuota aikagrafiikkaa molempien Ferrari-kuskien vertailussa. Kimi Räikkönen tulee oman kierroksensa maaliin aivan tuota pikaa 1.25.4. Eli sekunti Hamiltonin aikaa hitaampi ja myös Sebastian Vettel tulee jäämään omalla kierroksellaan reilusti tuolta Hamiltonin ajasta. Se tulee jäämään myös Kimi Räikkösen äsken nähdystä ajasta jonkin verran. Vielä muutama mutka tässä Vettelillä ja eroa kärkeen, eroa myös Räikköseen tulee joka metrillä lisää. Vettelille vasta 8 kierrosta täyteen ja nousee kuudenneksi 1,2 sekuntia Hamiltonin takana, 0,1 sekuntia Räikkösen perään. Räikkönen kuitenkin jatkaa nopeita kierroksia, eli nyt on ajanut ykkössektorin oman parhaan aikansa ja kakkossektorissa jää pikkasen omasta parhaastaan. Kohtuullisen samanlaista kierrosaikaa nyt tulossa. Ykkössektori Kimillä 28.3 ja kakkossektori 23.2. Ja tässä hidastuskuvaa Ferrarista. Pientä lukkiintumista siinä oikeassa etuperään, mutta ei mitään vakavaa. Samalla nähtiin hyvin, miltä nuo Ferrarin jarrun jäähdytysputkista tuossa edessä näyttää. Siihen laitettu pieni riipillä, että sinne ei menisi ylimääräisiä roskia. Ja hyvin näkyy myös nämä yksityiskohdat näissä uusissa autoissa. Paljon on tullut lisää tuohon rungon eteen noita kääntölevyjä ja sitä kautta on paljon monimutkaisempi tuo